herivät. Ja tällä kertaa taas Royalin kuvaina. En pysty vieläkään donata mitään. Todettiin katsotaan. Katsotaanpas nyt dekin. Meillä on aika OP:t dekit. Voit kattoo tää. No mulla on ollut... Hetkonen, tää on katsottu jo. Kutlusk. Haluatteko te kuulla yhden tosi tyhmän jutun, mitä mä sain kuulla? Tai tietää, että jollain tyypillä on legendaari mua vastassa. Mä hermostuin ihan sikana. Sillä tyypillä oli just toi laavahaundi. Mut sit mä voitin kuitenkin sen tason. Mä voin vaikka kattoo se kohta. Mut ekaksi otetaan tää. Tai sit voitais vaan lähteä pois katsomaan. Mä haluan näyttää teille sen. Oliko se nyt toi? Ei, se oli tämä. Tässä. Ja voitin tän tason kuitenkin. Ja sillä, mut sit toi laittoi jossain vaiheessa sen laavahoundin. Nyt näette tuolla ylhäällä laavahoundin. Minua alkoi ihan sikana ärsyttää, mutta mä voitin silti ton tornin. Toi ei saanut rikottua mun tornia melle ihan, mut jäi 700 damakea mun torniin. Sitten mä laitoin vitsin. Mä muistan, mitä tässä kaikki tapahtui. Mä tein nää tänään aamulla. Siis nythän on 5. päivä joulukuuta 2016. Nyt se laittaa kohta varmaan ton laavahoundin. Eikö se oli aika lähistöllä, niin kohta se laittaa laavahoundin. Se säästää siihen laavahoundiin. Sitten se on silleen, lol. Se laittaa laavahoundin. Ja hermostuin ihan sikana. Mutta ei haittanut mitään. Mä laitoin vitsin. Mä rektosin tän silti. Mä rektosin tän legendaariäijän. Mut se oli ihan hyvä juttu. Koska... Miksei? Tää vits tais niinku... Joo, mulla oli 2 vitsiä ja sit mä voitin tän.
Nyt mä muistan, mitkä voitti. Barbarit. Mä laitoin barbarit. Sitten mä laitoin ton, mikä ampuu. Toi. Sitten mä vaan rektasin tän legendaariäijän. Hyvin loppuun. No tähän tää peliin. No niin, ei nimeä. Siinä. Mä oon vaihtanut mun dekki tällaiseksi. Aika tyhmäksi. Mut minä halusin spämmätä kunnolla oikein. Live-pelaukset on mun mielestä kaikista tylsimpiä, vaikka mä voin voittaa tän tornin. Kyllä. Tää on varmaan aika helppo voitto. Jos ei muuta. Koska minä spämmin. Jos mä saan joku legendaari-chestin tästä, niin... Saatiin tänne. 8 tuntia, eli nyt on kello tasan 2. 3, 4, 6, 10 yöllä vasta tää aukeaa. Eiku hetkonen, ei. Kello 12 yöllä. Vaihdetaan dekkiä. Älä lagi. Vaihdetaan toi pois. Vaikka tohon. Tää on ihan ok. Vaihtuuko se dekin? Yes. Voitais samalla levata tää, niin se on vähän parempi. Vitsi kun me päästään levulle ja me on kohta saanut puolet levelistä. Oikeastaan me on saanut melkein puolet. Oikeastaan puolet. Puolet ja puolet sillä. Tehdään ihan samanlainen matsi kuin äsken. Ei tehäkään. Tää on aika ärsyttävä pelaaja. LOL, mikä tyyppi oikeasti. LOL. Tää on ihan tyhmä pelaaja oikeasti. Sama. Mäkin laitan sitten. Oops. Mä en keskity yhtään noihin.
ihan sama. Ei tällä voi minkään. Voi. Elämä on. Otas 700. Mä sain siis Sparkin Mineria. Mikäs tää nyt oli? Tätä mä en muista. Princess olisi kiva saada sitten se sähkövisari. Tai sitten tämä. Uima. Mut tää video varmaan ole tässä. Ensi video saa. Muistakaa tilata kanavaa ja tykätä videosta, jos ette ole vielä sitä tehneet. Ja